Sari Arteenista moi! Mä näytän tällä ohjevideolla, kuinka mä luon silmukat puolipyöreään niskasta aloitettavan huiviin, niin että siinä saadaan kerralla tehtyä tämän huivin rungon silmukat ja tämän aina oikean reunustan silmukat, niin että siitä ei edes oikeastaan paljon näe, että kuinka ne on luotu ja missä vaiheessa siihen on saatu yhdistettyä nämä reunan silmukat. Tämä on tosi käytännöllinen, hyvä ja näppärä tapa luoda tosiaan silmukat ja toivottavasti tässä on sulle paljon iloa ja hyötyä. Tässä Hattara-prinsessa huivissa tarvitaan 7 silmukkaa tähän huivin keskelle ja 3+3 silmukkaa tänne reunustaan. Niin luodaan ensin aloituslenkkiin tämän huivin keskisilmukat ja sitten vielä Swedish Magic Cast on menetelmän perustuen tämän aina oikean reunustan silmukat. Ja katsotaan käytännössä, miten se etenee. Teen yksinkertaisen aloituslenkin ja haen puikolla aloituslenkin läpi ensimmäisen silmukan puikolle. Sen jälkeen langan kierto ja toinen silmukka puikolle. Ja tässä tehdään 7 silmukkaa, näitä keskisilmukoita. Mä siirrän puolessa välissä eli 3 jälkeen tuon toisen puikon käyttöön ja luon sinne ensin langan kierron niin, että tähän ei jää paljon tyhjää väliä näiden edellisten silmukoiden välille. Haen silmukan, langan kierto ja haen silmukan niin, että on 7 silmukkaa kaiken kaikkiaan. Nyt on kriittinen vaihe. Täytyy saada tuo aloituslenkki tuolta kiristettyä niin, että sinne ei jää yhtään löysää, koska se saattaa vapautua sieltä myöhemmin ja silloin sitten tästä meidän hienosta aloituksesta tulee löysä. Sitä on tosi vaikea kiristää jälkikäteen. Eli otetaan täältä reunalta tätä aloituslenkkiä, mistä tulee tuo lyhyt pätkä ulos, niin otetaan siitä aloituslenkin reunasta kiinni ja vedetään ensin varovasti sieltä päästä kaikki löysä pois ja sitten vielä kiristämällä tuosta lyhyestä langan päädystä niin ihan niin, että sinne ei niin kuin varmasti jää yhtään löysää. Sitten tehdään ne reunustan 3 silmukkaa, millä toi aina oikein reunusta lähtee jatkumaan. Otetaan peukalolle lyhyempi lanka ja etusormelle pidempi lanka ja tehdään aina vastakkaisen puikon ympäri silmukka. Aloitetaan etusormella ja kiepautetaan tuosta vastakkaisen puikon ympäri ja sama peukalolla. Ja näitä luodaan 3 silmukkaa kummallekin puikolle, eli tehdään tämä sama yhteensä 3 kertaa. Käännetään työ toisinpäin ja tässä on nyt sitten meidän ensimmäinen luomisreuna, niin nyt lähdetään neulomaan oikeata kerrosta. Ja varmistetaan, ettei tämä reunimmainen silmukka pääse putoamaan, niin viedään toi pitkä neulottava langanpätkä tuonne työn taakse. Ja tässä tosiaan ensimmäinen oikea kerros, otetaan oikea puikko töihin ja silmukat jää vasemmalle puikolle ja tuonne kaapelille ja lähdetään neulomaan tätä huivin reunustaa. Eli ensimmäiset 3 silmukkaa neulotaan oikein. Ne on ne niin kuin reunasilmukat ja sen jälkeen sitten nämä varsinaiset huivisilmukat takareunasta oikein. Muissa ohjeissa voi olla toisenlaiset opastukset, mutta Hattara-prinsessassa neulotaan noin huivin runkosilmukat takareunasta oikein. Otetaan puolessa välissä ja vaihdetaan puikkoja niin, että päästään jatkamaan loput silmukat. Ja sieltä vielä 3 silmukkaa takareunasta oikein. Ja sitten vielä nuo reunasilmukat oikein. Siirrän nämä nyt tähän kaapelille niin, että pääsette näkemään, mitä tuli tehtyä. Eli tässä on nyt meidän sinne aloituslenkkiin luomat silmukat ja sitten Swedish Magic Cast on menetelmällä luonut aina oikein reunustan silmukat. Ja tästä lähdetään sitten huivin ohjeen mukaisesti neulomaan eteenpäin ja jatketaan seuraavat kerrokset.